Kaksot miehelle, joka toi tänne kaksikin koneetta, Mika Karlsson ja vaimonsa Gunilla Karlsson. No niin, hyvä yleisö. Yksi tuuletus vielä ja vilkuttakaa Daniel Ryfalle. Ja Daniel Ryfähän on, teillä on varmaan miljoonan kertaa sanottu, että hän on Red Bull Air Race-lentäjä. Tämä oli teille uusi tieto. Näin meidän näytös alkaa pikkuhiljaa päättymään ja meillä on nyt vielä Mikin kanssa kysymys. Äiti, äiti, saadaanko me leikkiä lisää? Leippää, leikkimään vielä! Kyllä täytyy ikävä kyllä tältä kertaa. Täytyy lopettaa, pojat. Nyt on ollut niin pitkät leikit ja niin hyvät leikit. Eikö se ole ollut kivaa teillä? No, on ollut ihan kamalan kivaa ja kiitos yleisölle. Kiitos meidän kaikille organisaatiolle. Tuolla on lipunmyyjää, liikenteenvalvojaa.